Hei, olen paripsykoterapeutti Solveig Karlsson ja työskentelen Kalevan kadulla Helsingissä. Minulla on yli 40 vuoden kokemus pariterapiasta ja olen erikoistunut tunnekeskeiseen paripsykoterapiaan. Pyrin lähestymään ihmisiä siellä, missä ovat omassa tilanteessaan sekä yksilönä että parina. Tärkeintä on tulla kuulluksi ja ymmärretyksi sekä terapiassa että parisuhteessa. Kriisit ja pettymykset ilmenevät vuorovaikutusongelmina ja on tärkeää, että terapiassa voi rauhassa jakaa kipupisteet keskenään ja sitä kautta saada yhteyden toiseen uudestaan. Elämä on helpompaa, jos on kumppani, jonka kanssa voi jakaa asioita. Hello, my name is Solveig Karlsson and I am a couple psychotherapist working in the area of Helsinki on Kalevankatu. I have specialized in emotional focused couple psychotherapy and have worked with couples for over 40 years. Hej, jag heter Solveig Karlsson och jag är en parpsykoterapeut som jobbar på Kalevagatan i Helsingfors och har jobbat med par i över 40 år. Jag har specialiserat på emotionellt fokuserad parpsykoterapi. Välkomna!